Housukeräys Suomeen, osa 5. Edzenareben Jaajo oli keskittynyt puten elvyttämiseen, mutta oli myös salaperäisen hiljainen. Viimein hän pyysi putelta apua. Hänen kylällään oli heikko puolustusvalmius. Naapurikylän aseelliset ryhmät kiristivät heitä ja ryöstelivät elintarvikkeita sekä naisia. Pelkona oli myös viinivarastojen joutuminen heidän käsiin. Se havahdutti puteen. Hänhän oli nähnyt kuluneet aseet ja niiden vähyyden. Edzenareben Jaajo rohkeni ehdottaa, että putte toiminnan miehenä ja juhlittuna sankarina toimittaisi heille aseita, mutta vain ja ainoastaan puolustustarkoitukseen. Ne tulisivat edullisesti housurekan paluukuormassa. Raha heillä ei olisi, mutta korvaus voitaisiin maksaa vuosikertaviineille. Ehdotus oli outo uus, ja sitä seurasi hetken hiljaisuus, muisteli Putterepe helismaan säkeitä ottaen runsaan kulauksen tuopistaan. Turvamiehetkin odottivat jännittyneenä Puten reaktiota. Hän voisi saada Nadjan kautta kalasnikoveja, mutta isänmaallisena miehenä hän ei niihin sekaantuisi. Nyt olisi oivallinen tilaisuus kartuttaa kerhon kassavaroja. Vuosikertaviinit, edullinen työvoima pelastuksena Suomelle, puolustuskyky paikalliseen mukavaan kylään takoivat ratkaisun hänen päässään. Hän voisi toimittaa Suomi-konepistooleita ja niihin patruunoita. 70 patruunan rumpulippaalla varustettu ase osaavissa käsissä toisi kummasti viidakko uskottavuutta kylän puolustukseen ja itsemääräämisoikeuteen. Tähän kylään ei kannattaisi hyökätä. Suomestahan voi toimittaa aseita ainoastaan puolustuskäyttöön ja ei sotaa käyviin paikkoihin. Ainakin tässä kylässä sodat päättyisivät tähän, ajatteli Putte päättäväisesti. Putte teki päätöksen. Kotiin päästyään hän ottaisi yhteyden Suomen yrittäjiin, Elinkeinoelämän keskusliittoon, ministereihin ja MTK:hon. Jos työperäinen maahanmuutto saisi kannatusta, pistäisi Putte tuulemaan. Kerho ottaa toiminnallisen vastuun. Kaikki päättyy aikanaan ja nyt Putte poti jo koti-ikävää. Vastuu kerhon asioista painoi myös mieltä. Oliko Nadja pystynyt hoitamaan Jerseyn matkan järjestelyt ja muut erittäin tärkeät asiat? Nämä seikat pyörivät Puteen mielessä, kun seurue palasi takaisin kylään. Siellä hänen kunniakseen oli järjestetty suuret juhlat, ja jo aiemmin tutuksi tullut bussinkuljettaja oli myös paikalla uuden delegaation vuoksi. Kylästä hän jatkaisi delegaation kanssa lentokentälle, josta seurue lentäisi eri puolille maailmaa ja lopuksi Suomeen. Tähän mahdollisuuteen myös Putte halusi tarttua. Ensin vain piti saada nämä juhlat pois alta. Juhlatilaisuuteen onnistui myös tullut delegaatio sovittamaan erittäin kiireisen aikataulunsa, joskin juhlan jatkuessa yhden jos toisen kiireet näyttivät hellittävän. Illan hämärtyessä hämärtyi myös syy, miksi oikein juhlittiin. Se ei Puttea haitanut, sillä hän osasi pitää puolensa niin ruuan kuin juomankin suhteen. Hän keskittyi seurustelemaan korkeasti sivistyneen bussikuski Zezebandi Rikson kanssa aiheenaan Afrikan unionin rooli maailmanlaajuisessa kontekstissa suhteessa kuihtuvan Euroopan pelastamiseksi. Voiko alueen tiivis taloudellinen ja poliittinen yhteistyö lisätä sen hyvinvointia ja kasvua? Bussinkuljettajan mukaan Kiinan vaikutusvalta Afrikassa oli kasvanut niin taloudellisesti, sotilaallisesti kuin kulttuurisestikin. Myös Venäjä oli moninkertaistanut kauppansa Afrikan kanssa. Länsimaiden Afrikan politiikka niveutui etenkin Afrikasta suuntautuvaan maahanmuuttoon sekä turvallisuuskysymyksiin. Vaarana olisi, että nämä pelot jättäisivät kuihtuvan Euroopan mopeen osalle. Putte tunsi nämä asiat hyvin
ja kerho tulisi saamansa toimeksiannon mukaan tuomaan ratkaisuja niin Afrikan kuin Euroopan ja etenkin Suomen ongelmiin. Puheiden aika olisi ohi, kun tekijämiehet tarttuisivat asiaan. Tse Van de Rixon antoi tälle varauksettoman suosionsa ja hän myös lupasi liittyä kerhoon Puteen toiveen mukaisesti. Hän pystyisi avaamaan kerholle ovet afrikkalaiseen olutkulttuuriin ja matkailuun. Etelä-Afrikan viinit olivat myös tutustumisen arvoisia. Jäsenyys piti tietenkin hyväksyttää kerhon hallituksessa. Kyläpäällikkö Edze Nare Benyayo keskeytti antoisan keskustelun ja kutsui Puteen luokseen. Hän halusi kiittää henkilökohtaisesti kylän vedenottamon pelastajaa ja lahjoitti hänelle ammutun leopardin nahkan. Se yllään Putte näytti kieltämättä naamiaisiin menevältä ihmissyöjältä, joskaan se ei Puttea haitannut. Hilpeä ja osin uupunut delegaatio siirtyi bussiin ja kohti Dar es Salaamin lentokenttää. Niin teki myös Putte, eväinään erilaisia paikallisruokia, muutama laatikko ranskalaisia huippuviinejä, kristallinen viinilasi, korkkiruuvi sekä leopardin nahka. Matka lentokentälle taittui hiljaisuuden vallitessa. Aivan kuin säkkipimeä yö olisi vienyt viimeisetkin puhehalut. Osansa oli tietenkin myös nautituilla vuosikertaviineillä. Putte havahtui, kun Tse Bandi pysäytti bussin terminaalin eteen ja ilmoitti perille saapumisesta. Yhdessä he kantoivat raskaan työkalulaatikon lähtöselvitykseen. Silloin eteen tuli ongelmia ja paikalle ilmestyi tuivan näköisiä turvamiehiä. Aluksi Putte ei käsittänyt, mistä oli kysymys. Joskin se selvisi hyvin nopeasti. Maasta ei saanut viedä mitään eläimiä tai niiden osia. Kieltämättä leopardin nahka yllään liikkuva henkilö oli vaikuttavan näköinen. Hän oli myös maksukykyisen näköinen, minkä Putte sai kokea sakkojen muodossa luottokortillaan. Viinilaatikoiden kanssa meinasi myös tulla ongelmia, mutta Tse Bandin avustuksella vientiluvaksi riitti muutama sileä seteli. Ei tietenkään tullimiehille, vaan Afrikan valtiolle hänen välityksellään. Pitkän lennon päätteeksi Puteen kone laskeutui Suomen maankamaralle, siitä taksilla suoraan kotiin, jossa Nadia odotti häntä kynttiläillallisen merkeissä. Kerhon asiat olivat kuulemma hyvässä kunnossa, joskin ylimääräinen kokous pitäisi kutsua koolle välittömästi Tse Bandin jäsenyyden vuoksi. Paras matka on kotimatka, sanoi Putte Nadiallensa ja oli onnellinen mies. Monesta syystä. Pari seuraavaa viikkoa olivat Puteelle hyvin kiireisiä. Oli työhommia, kerhon asioita, yhteyksiä elinkeinoelämään ja Nadian kuskauksia. Nyt hän jo toki pystyi kävelemään ilman sauvoja, mikä luonnollisesti helpotti Puteen kiireitä. Eräänä aamuna, kun Putte oli lopettelemassa nautinnollista aamiaistaan siemaisten viimeiset hörpyt ruokajuomastaan, tuli hänen luokseen Nadia. Yksi herra soitta sinulle, tärkeä asia, heti kiire, sanoi Nadia ja ojensi puhelimen Puteelle. Langan toisessa päässä oli kukapas muu kuin Rönnin Topi. Nyt Putte aavisti pahaa. Mihin nyt lähdetään, tai onko Afrikan päästä tullut valituksia? Huoli oli turha. Topi oli saanut vedenottamon korjauksesta budjetin mukaan $5 miljoonaa, ja Putte saisi siitä puolet. Reilua, sanoi Putte. Olihan siinä kulujakin. Näin myös Puteen talous pysyi reilusti ylilikvidisenä. Koska Nadia pystyi nyt kävelemään ylväästi, marssivat he eräänä kauniina kevätpäivänä Westerbakin kultasepän liikkeeseen. Sieltä Putte osti Nadian vasemman käden nimettömään sormeen kaupan hienoimman Karmosier-sormuksen.
Siinä oli 9 sinistä timanttia valkoisten timanttirenkaiden ympäröimänä istutettuna valkokultaiseen renkaaseen. Siitä pitää hänen nukkuvatkin samassa sängyssä. Nadjan asunto vuokrattiin Sesebandi Rikson käyttöön hänen viimeistellessään taloustieteen tohtorin tutkintoa. Promotiotilaisuudessa kunnia vieraana olivat kerhon jäsenet puolisoineen ja tietenkin myös Ronnin Topi, jonka jämäkkä vastuullisuus oli taas kerran tuonut tulosta. Luonnollisesti siellä oli myös runsaasti vuosikerta viinejä Foxters-orkesterin viihdyttäessä juhlioita pikkutunneille asti. Miten tällaiset harvinaiset viinit olivat tulleet Suomeen ja miksi paikkakunnan kauppakeskuksen pihassa oli ilmaisten uusien farmareiden jako aiheuttanut suuremman kaaoksen kuin ilmaiset muoviämpärit? Nämä seikat eivät juhlioita vaivanneet. Housuja tuonut rekka ei lähtenyt tyhjänä paluumatkalle, sillä Putte oli sanojensa mittainen mies.